Tervetuloa lähetykseen, hyvät katsojat. Me olemme Helsingin Oulun kylässä. Menemme pelaamaan kurlinkia näiden ihastuttavien Suomi TV:n toimittajien kera. Rohkeasti jonossa, kun lähdemme. Mennään katsoa kurlinkin saloja, mitä tuolla hallissa tapahtuu. Onko se kurling vai kurlinki, vai mitä se on? Kurling tai curling, molemmat käyvät, jos sanotaan curling. Hyvät katsojat, se on curling. Me menemme nyt pelaamaan curlingia. Näin tehdään. Mitä se ekana tapahtuu? Eikä me lähdetään ensiksi vaihtamaan tuonne kurlinkikenkiä, niin saadaan teille asianmukaiset varusteet. Hyvä, näin tehdään. Eli teille tulee jalkaan, jos te olette oikein kätisiä, niin vasempaan jalkaan liukaspohjainen kenkä ja oikeaan jalkaan pitävä kenkä. Siitä lähdetään liikkeelle. Nyt meni jo niin vaikeaksi tässä. Saa nähdä, miten pärjätään loppuun asti. Meillä on nyt jalassa curling-kengät. Mitä erikoista on curlingin kengissä? No, niiden ominaisuudet oikeastaan on, että toinen kenkä pitää olla luistava ja toinen pitävä. Että mitään muuta niitä ei oikeastaan vaadita. Tietysti jäätä ei saa vahingoittaa, eli pikkikenkiä tässä ei käytetä. Niin, eli tämä toinen pohja on tämmöinen. Se on yleensä joko teflonia tai muuta liukasta materiaalia. Kilpapelaajilla on teflonia tai terästä, pääasiassa teflonia. Se on mahdollisimman liukasta tuossa jäällä. Ja tämä toinen on sitten pehmeämpää kumia, jolloin se pitää mahdollisimman hyvin tämä kenkä tuolla. Sulla on kädessä tällaisia kalossia. Joo, eli tätä sitten tarvitaan ensinnäkin kävellessä jään ulkopuolella niin suojana tuolle liukupohjalle. Ja sitten osa pelaajista tykkää harjata myöskin pitopohjan kanssa. Eli se on vähän makuasia, että kummalla tuntuu saavan paremmin tehoa siihen joko ilman tai kanssa. Onko ammattipelaajilla, niin onko ne jotenkin käsin tehtyjä erikoiskenkiä vai onko ne kaikki vain hyllytavaraa? Kyllä nyt pääasiassa niin hyllystä tulee, mutta sitten on erilaisia mieltymyksiä siitä, että millainen se pohja on. Että siinä voi olla vähän eri levyisiä tai sitten voi olla niin kuin jotain reikiä viritetty, niin kuin esimerkiksi tässä nyt on tämmöinen reikä tässä keskellä ja sen pitäisi mukamas antaa sitten vähän lisää tasapainoa siihen, mutta mä nyt en usko, että ne kauheasti vaikuttaa siinä vaiheessa, kun ollaan sitten tarpeeksi tätä lajia harrastettu, niin ne on lähinnä ehkä henkistä kanttia sitten antamassa lisää jollakin.